No nythän meillä on käynyt silleen, että meidän läppäristä, vaikka Virtanen päin painaa, niin mitään ei tapahdu. Eikä siihen auton vaikka ottaa törkkää virtapiuhan kiinni, niin sama laulu. Ei oo eloa. Kokeilin jopa ilman akkua heikoin tuloksin. Elikkä nyt aletaan katsomaan, olisiko siellä joku vika siellä sisällä. Ensimmäiseksi otetaan täältä akku pois. Noin. Sitten otetaan pohjasta ruuvit. Täältä. Sekä sitten täältä. Pieneen nää kannattaa sitten laittaa vähän järjestykseen, että muistaa sitten kasatessa missä järjestyksessä ne on. Tämän luukun takaa meiltä paljastuu muistikammat. Siellä on wifi-kortti ja kiintolevy. Otetaan muistiveke. Ja sitten kiintolevystä ruuvit. Täältä näköjään puuttukin jo tuolta 2 ruuvia. Täällä on ollut asento ja arska sisällä jo aikaisemminkin. Ja sitten noin sieltä meiltä lähtyy perus läppärin kovalevy. Nyt meillä löytyy täältä pieniä ruuveja pitkin konetta. Ruuvaillaanpas ne seuraavaksi. Kipataan, niin täältä pitäisi kohta ropista ruuvit pöydälle. Nämähän harvemmin pohjapuolelle lähtee purkaantumaan, että seuraavaksi kun on pohjasta kaikki ruuvit auki, pitää flipata tää ympäri. Ja koittaa se saada täältä yläkautta purkaantumaan. No, aika selvät namiskuukelit tuolla. Näkyy tollaiset koloset. Tää kaiutin paneeli todennäköisesti lähtee siitä irti. Ota sitä seuraavaksi koittaa. Kumpikaan nyt oikein suostu yhteistyöhön purkaantumaan. Olisikohan meillä täällä vielä jossain piilossa ruuveja?
varmasti lähtisi tästä reunasta, jos saatais tonne tänne välikkö jonnekin. No, tänne välikkö kun saadaan meisseli, niin täältä rupeaa napsahtelemaan tää kuori auki. Aina aika jo vähän sen erinäisiä tyylejä, millä ne lähtee, niin sitten ei aina oikein osaa arvioida, mihin suuntaan ne haluaisi purkaantua. Todennäköisesti tää CD-asema saada pois ennen kuin tätä pystyy enempää purkamaan. Niin tää pitäisi tästä nyt nousta näin. Tää meillä on tällainen flexikeipeli. Vaan nypätään tosta. Vedetään tää valkoinen osa auki ja sitten tää lähtee ihan nätisti irti sieltä. Nyt me päästään näkemään, täällä on näkyy näppäimistön läpi CD-asema. CD-asemalla on kiinnitysruuveja ja täällä on muitakin näköjään muitakin kiinnitysruuveja. Nyt pääsee ruuvaamaan auki. Mitäs meillä oli? Ruuvikärki tuossa. Tähän mennessä kaikki ruuvit on ollut saman kokoisia. No nyt se tulee sieltä. CD-asema. Tää näyttää olevan polttava DVD-asema. Nyt jos oikein aavistan, niin täällä on ihan pieni minilyhyt ruuvi, mikä pitää sen takia se sun äsken purkaantumaan tosta kohtaa. Joo, tää on sitten tämmönen ihan superlyhyt. Helposti hukkuva. Noin. Voidaan jatkaa tänne yläkuoren avaamista. Tässä kohtaa on hyvä ottaa myös toi hiiren touchpadin kaapeli tuossa. Tässä näköjään tämmönen saranamallinen. Ja siinä on sellainen lippa, mikä vaan nousee ylös ja sitten se vedetään ulos sieltä. Ja täällä meillä on, mikähän se, siellä on joku. En tiedä minne mukava menee.
Todennäköisesti joudutaan sekin avaamaan pois, irrottamaan. Ja voi olla jo vaikka USB-porteille tai vastaaville. Näin. Sitten varovasti kurkistetaan, niin nähdään, että ollaan vapaita läppärin ikeestä. Täältä nähdään, että se menee, jos tossa on, virtanapille. Virtanapin johto siinä. Siirretään se tonne kauemmaksi, niin päästään näkemään mitä meillä. Täällä on emolevyt. Emolevy. Sitten siinä on USB-portit. Siellä on tuuletin. Ja tuossa todennäköisesti on prosessori ja tuo on näytön ohjain, näyttää siltä. Tuolta menee johto näytölle. Näissä on joskus ongelmia, että nämä johdot murenee täältä nivelestä ja sitten näyttö alkaa pätkimään ja näyttää mitä sattuu kuvaa. Niin kuin tässäkin on. Niin se on tuo liitin, mistä lähtee johto tuonne. Sitten tuo alla näkyy parit ohkaisemmat johdot. Ne on Bluetooth ja Wi-Fi johdot. Nyt jos me halutaan tästä vielä päästä syvemmälle tätä konetta, meidän pitää purkaa tää emolevy irti. Otetaan ensimmäisenä vaikka tuo näytön ohjaajan tuosta. Paitsi että se ei taida lähteä omineen. Otetaan ottamaan nää tää koko emolevy irti. Nythän meillä on emolevys on ihan eri väriset nämä ruuvitkin, niin se näkyy, nämä on kaikki nää tällaisia kirkkaan värisiä ruuveja. Tuossa kuoressa oli tällaisia mustia, niin ei pitäisi mennä sekaisin. Nyt taitaa olla kaikki ruuvit siinä. Otetaan vielä tää. Niin. Jos meillä täällä toisella puolella mitään ihmeellistä. Wifi-kortti. Tuolla sieltä lähtee johdot, niin ne pitää nykästä irti, että me saadaan se emolevy irrotettua. Tämä on ilmeisesti kaiuttimien johto. Painamalla siellä. Tästä en tiedäkään miten tää on. Näissä on jonkunnäköinen lukitusmekanismi. Ollaan, että tää on vaan teipattu tohon paikalle. Kokeillaan saisi. Siinä. Joo. Teippi tossa päällä.
Näin. Nyt se pitäisi virrata siitä. No. Nyt meillä on emolevy. Ja toiselta puolelta näyttää tältä. Törketään tähän tuohon pöydälle ja annetaan sille virtaa, niin päästään näkemään, että mihin asti se virta tulee, kun otetaan tuolta yleismittari ja aletaan vähän tutkailemaan. Katsotaan. Antaa sille virtaa. Noin. Ja nythän meillä pitäisi syttyä latausvalo tuonne. Tai merkkivalo, että se on verkkovirran perässä, mutta siellä ei mikään valo paista. Täältä ei mene jännitettä mihinkään. Elikkä voitaisiin veikata, että se on tästä ihan jossain alkumetreillä vika. No niin, nyt meillä on muuntaja seinässä ja siellä on akku tuolla kiinni. Meillä ei vieläkään jännitteitä löytynyt mistään, mutta kun me tehtiin täältä pokey olvina niin kuin virtanäppäimellä, äskettäin kappas kippas. Meillähän syttyi valot täällä. Meillä on nyt eri virtalähde. Toi alkuperäinen virtalähde, se heittelehti se jännite 18,5 voltin ja 19,5 voltin välillä. Niin se voi olla, että siellä on joku nyt bugi, että se ei lähde pelaamaan. Nyt siinä on toinen virtalähde, mikä näyttää tasasta 12, siis tasasta 19 volttia. Niin nyt se sytytti valot. Se todennäköisesti kaipaa loppuja napin tietoja, että suostus lähtee tuuletin päälle. Ja tietysti muistia ja muuta. Mutta me voitaisiin kokeilla kasata sitä vähän tuohon malliksi ja katsoa, josko se vaikka lähtisi siitä sitten tulille. Meillä ei vielä näy minkäännäköisiä valoja. Yes. Ei muuta kuin kasataan.
kasataan se ja kokeillaan laittaa tonne takaisin kiinni. Yes. No niin. Hyvin onnistui remontti. Ei jäänyt kuin 2 ylijäämäruuvia. Toinen on toi hemmetin pieni, mikä oli silloin tossa. Ne oli tossa DVD-aseman yläpuolella. Olisi pitänyt laittaa ennen kuin laittaa näppäimistöä paikalle ja CD-asemaa paikalle. Ja toinen ruuvi on ilmeisesti tuossa tallukan vieressä. Mutta täällä muutama näistä ruuveista oli paksumpia, vaikka ne kaikki näytti saman paksuisilta. No, joku näistä oli paksumpia ja nyt se meni tänne johonkin näistä ruuveista liian paksuna, mutta se kuitenkin meni paikalleen. Tonne mä onnistuin vaihtamaan paksumman, koska tähän kovalevyyn laittaessa niin siinä tuli se paksumpi vastaan ja se ei suostunut kovalevylle menemään. Se meni tonne. Mutta nyt tos totuuden hetki. Laitetaan akku paikalle ja lukkoon. Virtapiuha kiinni. Latausvalo palaa. Lähteekö päälle? Tadam! Sehän lähti.